tää menee. Että se on tuomari tekee päätökset ja ne on tuomarin tehtävä on vaikea ja kova, että siinä on hetkessä tehtävä päätökset ja ne on pysyviä. Kovia iskuja vartaloon, niin oi! Ja nyt osuu Asikainen koululla puolalainen näyttää, että tää leuka kestää. Mutta tässä vaiheessa ei enää Kamenille riitä, että osuu hyviä. Oi. Se on siinä. Se oli kova oikee koukku ja joo, näin tästä kärnii. Puolalaiskulmassa on juhlajia. Todennäköistä on sitten se, että yksi suomalainen huippu-yrkkeilijä. Super middleweight European WBO, Intercontinental